pitäisi olla rohkeampi, pitäisi olla niin kuin tehdä hyviä juttuja ja valittaa vähemmän. Pitäisi tehdä aivan niin kuin tajunnan räjäyttäviä kansainvälisiä uusia esiintuloja, kokeilun kulttuuriin pitäisi olla enemmän. Ylen pitää muuttua nuorten keskuudessa relevantiksi ja kiinnostavaksi mahdollistajaksi, jonka kanssa on kiva tehdä kokeilla uutta. Ja sitten pidetään niin kuin yllä meidän vahvuuksia ja uutiset, riippumaton uutisointi, sivistys, suomalainen sielunmaisema. Ylellä on aika iso niin kuin rooli tässä hienossa suomalaisuuden maailmassa myös. Mä haluaisin tosiaan muuttaa Ylen relevantiksi tällaisten tubettajien kohderyhmässä ja tässä niin kuin 15-25-osissa. Mä haluaisin luoda tämmöisen niin kuin ympäristö, jossa nuoret tekee nuorille. Mun unelmissa Yle mahdollistaa uuden nuorisomedian, uuden sukupolvikokemuksen. Se, mistä mä tuun muun TV-maailmasta, mä haluaisin luoda sellaisen pulssin, jossa nuoret pääsee tekemään jotain uutta ja hurjaa. Ja koko Liikkuva kuva niin kuin hyötyisi tästä. Syntyisi tämmöinen niin kuin maailma, josta hyötyy kaikki mediat Suomessa.